Oikein hyvää päivää teille kaikille. Tänään tehdään sauna ja tehdään koti mulle itsellen ja viimeistellään se sauna. Mut sit nyt mennään. Käydä ensi hakkaamassa vähän tuulta. Mut onko mulla tuulta? Onko mulla tuulta? Ei sitten tätä. Entä ruuhko? Entä ruuhko? Joo, mennään vähän kaivamalla taas. Joo, tulos lasi. Ai niin joo, mä tein sitten tätä lasia levystä. Sitten tästä on tulos. Nyt tuli yksi. Kyllä tässä näkee tuonne. Tehdään nyt tähän taloon. Joo. Joo. Niin, me tarvitaan tuota tummaa puuta tuota, siihen kattoon. Mä nyt lähden tuonne. Joo, rupaa.
Jatketaan tätä vaan tässä. On tullut, laitan laskelta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Heippa!